pitämässä mun toista vlogia aiheesta, millaista on etäopiskelu Sibelius Akatemialla viulistin näkökulmasta. Tänään mä ajattelin hieman puhua siitä, että millaista tämä meidän nykyinen etäopetus on verrattavana siihen normaaliin lähiopetukseen, mitä meillä yleensä on. Iso muutos meille on varmaan meidän tilat, että normaalisti opiskelijoillahan on käytössään musiikkitalo, Nervanderin kadun tilat ja sitten R-talo. Ja no, tällä hetkellä mulla on 48 neliö. Mun onnekseni, kun mä olen viulisti, niin tämä muutos on ollut mulle suht helppo. Ja mulla on tosi mukavat naapurit, josta syystä mä voin soittaa ihan vapaasti kotona lähes niin paljon kuin mua huvittaa. Mulla on tässä tällä hetkellä vähän niin kuin tämmönen miniatyyriversio musiikkitalosta. Et samat mukavuudet tavallaan. Muka mä näytän. Tässä on nyt sit integroituna musiikkitalo tänne 48 neliöön. Tässä mun takanani te näette mun ihka oman harjoituskopin. Ei ole jonoja, ei ole varauksia. Tässä saa vetää niin kauan kuin jaksaa. Tuolta oikealta löytyy sitten meidän saniteettitilat ja vasemmalta löytyy meidän hyvin pieni, mutta sitäkin viihtyisämpi ruokala, joka toimii itse palveluperiaatteella, että sinne vaan tekemään. Toinen iso muutos, mikä mulle on tullut opiskeluun, on se, että siinä missä ennen mun tärkein ja lähes niin kuin ainoa tärkeä työväline on ollut mun ystäväni, no, viulu, niin tällä hetkellä sen lisäksi on aika tärkeäseen merkittävän rooliin noussut myös tietokone. Tietokoneen lisäksi myöskin puhelin ja aika lailla kaikki tällainen virtuaalinen, mitä vaan on mahdollisuus käyttää, on se sitten pädi tai tietokone tai mikä vaan, niin niiden varassa ollaan nyt aika vahvasti. Yksi muutos, mikä herättää aika paljon positiivista keskustelua opiskelijoiden keskuudessa, on aikataulutus. Toki monet luennot jatkuu samalla aikataululla, mitä ne oli lähiopetuksessakin, mutta se, mikä on ehkä tärkein ja isoin muutos, on se, että kun liikkumiseen ei mene yhtään mitään aikaa, niin kaikki se aika, mikä olisi mennyt siirtymisiin koulujen välillä tai ylipäätään kouluun lähtemiseen ja koulusta kotiin tulemiseen, niin se aika on nyt täysin käytettävissä. Sen lisäksi minä ainakin myönnän välittömästi, että olen erittäin iloinen siitä, että saa järjestää sen aikataulun niin kuin sen mukaan, mikä sopii itselle. Et mä esimerkiksi minä rakastan aamulla nukkumista, joten mä mieluummin siirrän sitä sieltä aamulla, että mä saan nukkua ihan rauhassa vähän pidempään ja sitten teen koulutöitä vähän myöhempään, mikä on tavallaan tosi kiva, että sen pystyy tekemään ihan silleen, mikä itselle sopii parhaiten. Toisaalta koen helposti myös, että meillä on aika paljon aikaa yhtäkkiä käytettävissämme vähän niin kuin luentojen siirtymisen ja just näiden aikataulujen muutoksen ylipäätään takia. Niin meillä on aika paljon aikaa käytettävissämme, niin siinä saa olla aika tarkkana just, että miten sen ajan käyttää, että saa kuitenkin kaiken tehtyä. Ja toisaalta on kokenut se, mikä on kiva, niin on ollut aikaa ehkä tehdä sellaisia asioita, mihin normaalisti ei olisi, koska meillä on usein esimerkiksi sellaista aikaa, että me ollaan koulussa ja saattaa olla, että mulla on 2 tuntia jossain luennon välissä, niin en mä siinä kohtaa tule kotiin, mä menen harjoittelemaan. Niin täällä se voi tehdä silleen, että harjoittelee, mutta sitten samalla voi vaikka, en tiedä, opettele kutomaan sukkaa. Kaikki sosiaalinen toiminta on tietenkin muuttunut tosi paljon tämän suhteen. Siinä missä ennen sä näet kavereita tosi silleen niin kuin vahingossa. Et sä oot treenaamassa ja yhtäkkiä sä näet, että vastapäisessä luokassa joku sun kaveri, niin sä meet tauon sanoa sinun moi ja te vähän juttelette. Niin tässä se nyt ei tietenkään ole mahdollista, niin sit pitää järjestää erikseen aikaa, että no hei, mä soitan sun tällöin ja katsotaanko joku leffa Skypen kautta tällöin ja tämän tyyppisesti, että aika järjestelmällistä on kavereiden näkeminen tällä hetkellä, että spontaaniutta ei juuri ole. Kurssien sisältö on tietenkin muuttunut ihan täysin, sehän nyt on heitetty ihan päälaelleen, koska me ei fyysisesti voida mennä paikalle. Isoin muutos varmaan kaikilla meillä opiskelijoilla näkyy tällä hetkellä soittotunneissa, koska no, mä en ole ainakaan koskaan aikaisemmin ollut minkäännäköisellä virtuaalisella tai niin kuin tällaisella ruudun välityksellä tapahtuvalla soittotunnilla, joten tää on niin kuin ihan uutta mullekin. Meidän opiskelijoiden kotona tekemä työ, sen merkitys tietenkin kasvaa tässä, mutta mä koen, että siinä on myös erittäin positiivisia aspekteja, muun muassa se, että kaiken näköinen henkilökohtainen palaute ja opettajan kanssa kahdestaan niin kuin toimiminen lisääntyy, koska on vaan fyysisesti pakko. Ei voi aina antaa ryhmäpalautetta ja sun on pakko palauttaa ne sun yksilölliset tehtävät sille opettajalle joka viikko, joka katsoo ne, ja sä saat niistä palautetta just sulle. Et se on ehkä semmonen erittäin positiivinen reaktio, mikä on ollut tästä
mikä tää on. Viimeinen asia, mistä mä ajattelin puhua, on vielä hyvinvointi ja jaksaminen, koska se on mun mielestä muuttunut tosi paljon se merkitys ja se, että miten sä ylläpidät sun hyvinvointia niin tämän etäopiskelun kautta. Siinä missä ennen mä koen, että ainakin minä ylläpidin mun jaksamista ja ylläpidin mun hyvinvointia, oli se, että mä mietin, että okei, otan koulun välipaloja, jotta jaksan, tai suunnittelen, että en ota liikaa projekteja tähän väliin, tai tuolla mulla on joku tärkeä konsertti, niin mun täytyy miettiä, että miten mä hoidan kaiken sitä ennen. Nyt se on tosi erilaista. Esimerkiksi niinkin yksinkertainen asia, että no nyt lähden ulos, olen ollut koko päivän sisällä, että nyt on pakko vaan lähteä. Ennen sen tuli aika lailla siinä, sä vaihdoit taloa tai tulit kouluun, niin siinä oli happihyppelyitä ja näin. Nyt sun on pakko järjestää itselle sitä aikaa. Täällä me Tsaikovskin kanssa vähän ulkoillaan, että saa vähän vaihtelua tolle sisällä istumiselle. Mutta turvallisesti totta kai. Tsaikovskin kanssa muistan pitää 2 metrin turvavälin. Samalla tapaa moni opiskelija varmaan kokee sen, että ennen oman harjoittelun tauottamista oli ehkä se, että no, katon vähän puhelinta, katon mitä kavereille kuuluu, mitä Instagramissa tapahtuu. Nyt se tauottaminen on sitä, että äkkiä vaan kaikki laitteet ja puhelimet ja muut pois, että tekee jotain muuta ja silmät saa levätä. Yllättävän hyvin mun mielestä on sopeuduttu tähän etäopiskeluun. Et itse ainakin koen, että mä ehkä odotin jotain suuremman luokan kaaosta mun elämässä ja nyt mä oonkin se, että okei, tässä se on. Onkohan mä nyt spillannut kaiken teen, mitä tässä olisi spillattavana? Kai mä oon. Tuukse sanoo? Oi, sä oot reipas. No niin, sano moi moi vielä Tsaikovski. Sanoksä moi moi? Moi moi. Moi moi. Moi moi.